No niin. Täällä on bileet. Tässä videossa vlogia mun reaktiosta Toronton putoamiseen NHL-pudotuspeleissä sekä Suomen tippumiseen jääkiekon MM-kisoissa. Käyn myös itse vähän jäällä sekä videon loppuun mä käyn läpi mun pelipaitakokoelman. Nyt on semmonen juttu, että Toronto Maple Leafs vastaan Florida-sarja on tällä hetkellä 3-2 Floridalle. Tänään on 6. peli, todennäköisesti viimeinen. Mä tuun striimaa sen kisastudion tuolta Twitchin puolella. Mutta Oona, kumpi voittaa tänään? Nouseeko Toronto vielä? Vai voittaako Florida? Sä tuut masentuu. Huomenna kun mä herään, niin mulla on masentunut mies vieressä. Florida vie pelin 3-1. Näin tässä joka vuosi käy. Mä oon pahoillani, mutta ei se nyt tänäkään vuonna. Niin. Mut hei, nyt yksi haluaa kamera huomioon. Mitäs yleisesti pudotuspelit, niin kuka sä luulet, että voittaa tällä hetkellä? Meillä on ennustukset mennyt aika 50-50 siinä meidän viime vlogissa, me tehtiin niitä ennakoit, niin about puolet on osunut. Ja Heiskanen is back! Niin jo. Niin kyllä mä lähden Dallaksen kelkkaan. Dallas on kova. Joo, ja Dallas ja sitten Florida. Ne on finaalissa. Se olisi hieno finaali, se olisi suomalaisfinaali. Ja... Mäkin lupaan katsoa yhden pelin, jos ne on finaalissa. Game 7, en muita pelejä. Okei, et sä valvot mukaan Game 7, jos tulee. Okei, striimataan yhdessä. No niin, loistava. Siinä on munkin mielestä 2 niin tasaisinta, parasta, leveintä joukkuetta. Mut Edmonton on villikortti tällä hetkellä. Ne, ihan sama kuin viime vuonna, ne on parantanut playoffeja ihan törkeästi. McDavid on McDavid. Tuomari, nyt on Matthews. Kalo! Sanokaa vaan! Kyllä se nousee esiin. Pikku Toudreki sieltä hakee sieltä pöksyistä. Ja Bobby sanoo... Nyt. Meneekö? Kyllä! Come on! Se on Game 7. Mä en oo MM-skaboa nyt kauheasti seurannut. Mä katsoin sen ekan lohkopelin Suomi-Itävalta, minkä Suomi voitti 2-1, mutta sen jälkeen en oo rehellisesti seurannut. Vaikutti aika huonolta, kun Suomi meni jatkoille Ranskaa vastaan ja hävisi Ruotsille, mutta nyt on tulokset mennyt vähän parempaan suuntaan. Latvia vastaan joetaan. Kamo. Yleensä MM-skabois mä katon aina 1-2 lohkopeliä ja sit pudotuspeleissä. Totta kai pudotuspelit mä sit katon. Ehkä tää on muutenkin mun lätkäseuranta niinku varsinkin aikuisiällä, niin mitä parempi tasosta lätkää, niin sitä mä niinku seuraan. Et mua kiinnostaa NHL-playoffit tällä hetkellä paljon enemmän kuin MM-skabot. Totta kai näissäkin on silleen hienoa pärjää, mut ehkä mä enemmän niinku maajoukkuepeleissä nykypäivänä niin venään noita olympialaisia silloin kun NHL-pelaajat on oikeesti inessä. Vai mitä? Joo. Oona, mihin asti Suomi pääsee jääkiekon MM-kisoissa? Pääsisikö ne välierään asti ees? Välierä? Niin, hävii välierässä, menee pronssiottelu ja hävii senkin. Joo. Se oli munkin ennustus oikeesti. Siis mä en siis seuraa eurooppalaista jääkiekkoa, niin mulla on niinku tosi hukas nää esim. Suomen maajoukkojen niinku suuri osa näistä pelaajista. Mä oon liigaakin kattonut nyt vaan niinku viime kauden, koska Espoo tuli takaisin. Silloin kun Espoo lähti 2016, niin mä en siitä hetkestä eteenpäin seurannut niinku yhtään liigaa. Ja nyt viime kausi oli vasta ensimmäinen. Että... Niin, isi vähän tykkää vaan seuraa NHL:ää. Se on vähän niinku isi juttu. Mä malta ottaa, että tää tyyppi oppii puhuu. Se on nykyään tämmönen höpöttelijä, se vaan mumisee ja... ärisee niinku kuulette. Kerttu nautti elämästä. Nautti ulkona aurinko, olit tos pitkään tosi tupihalla. Niin. Torontokin voitti yöllä ja 7. peli tulossa. Toronto vastaa Florida. Ai. Näin se menee. Aina Toronton kanssa. Just loppu ensimmäinen NRin 6v6 maajoukkueturnaus ikinä. Finaalit pelattu. Sen verran mä spoilan, että me päästiin finaaleihin, mutta en spoila finaalin lopputulosta. Oli yksi hulluimmista NR-turnauksista, mitä mä oon pelannut. Näette sit seuraavassa videossa lisää tästä. Oli vaan pakko tulla vähän haippaa. Sitten voittekin Toronto paita päälle, nimittäin Toronto vastaan Florida. 7. peli alkaa tässä tunnin päästä. Ihan superhikinen sunnuntai. Tosiaan meillä oli noi SG World Cup, on toi 6v6-turnauksen nimi, niin oli semifinaalit ja finaalit. Ja pelit loppu siis 1 yöllä, koska oli pohjois-amerikkalaisia vastassa. Ja nyt sit jännittää Torontoa. Herran jestas, mikä päivä. Tulosveikkaus, Toronto, Florida Game 7. Siis 2-1 Torontolle. Mä just laskin tossa viime peli aikana, että mä oon kattonut 7 Toronton Game 7 häviöä peräkkäin. Siis pakkohan niitten on jossain vaiheessa voittaa. Ja toi tilasto on niinku aivan järjetön. Torontolla on ollut ehkä vähän huonoa säkääkin Game 7, tai on ollut. Mutta nyt, tänään sekä. Ai vitsi, mä rakastan sua yli. Herran jestas! Huh? Menikö? Ei jumala, näytti ihan, että saa siitä patia yli.
jumalauta. Tää on eka maali, se on niin tärkeä saada. Ei jumalauta. Siis ei voi taas hävitä gameseen, siis ei vaan voi. Jones taas ihan jäätävä luku. Ei voi mennä. Niin, no mulla on aika sama fiilis kuule. Toronto Twitterissä vaaditaan varmaan rebuildia ja kaikkien treidaamista. Siis, mitä tossa tapahtuu? Jengi lähtee menee. Siis, siellä on pelipaitoja jo kentällä. Ei herranjestas. On kyllä aika surullisia kuvia. Noin. 6-1. Dirk Leaderi. Toronton kannalta niinku positiivista nyt on se, että niillä on oikeasti mahdollisuus tehdä kesällä asioita. Marnerin soppari loppuu, Tavareksen soppari loppuu. Muutosten aika. Mä oon nyt lähes ajaa nelosdivarijoukkojen harjoituksia ihan siis vaan stunttaamaan maalia, koska siellä tarvitaan veskaria. Kiva vähän verrata tasoa tonne meidän NHC-nippuun. Ja täytyykö sanoa, että on ollut aika raskas päivä. Toronto siis hävisi eilen, putas Floridalle. Mut ei mitään, jos posin miettii, niin ei tarvi ainakaan katsoa nyt matseja enää. Siis ihan super raskasta herää öisin katsoa näitä NR-matseja. Tai kyllä tiedätte, mitä mä meinaan. Menee seuraava päivä aina aivan pihalle. Tai pilalle, ei pihalle. Ja vielä täytyy sanoa, että siis kannattakaa joukkuettanne silloinkin, kun menee huonosti. Siinä on niinku lojaliteetin merkki. Oikeesti. Jengi tuolla Torontossa niinku buuaa omalle joukkueelle, heitä pelipaitoja päälle. Siis loppuu tämmönen paska oikeesti. Kannattakaa omaa joukkuetta. Ylä- ja alamäissä. Se on vähän niin kuin naimisissa oli. Eikö se sulla joukkue? Se on sun jengi. Sitten ne voitot tuntuu paremmalta ja häviöt nyt tuntuu. Mun viime kauden joukkue NHC tulee siis todennäköisesti pelaamaan ensi vuonna 3. divaria, niin tää 4. divaria oli itselle kiva paikka käydä kattoo, mikä täällä on esimerkiksi taso. Ja täytyy sanoa, että mut jopa yllätti loppujen lopuksi, kuinka paljon kovempi tempo NHC-jäillä on ollut tällä kaudella. Vaikka siellä pelattiinkin vaan stadiliigaa, niin onhan siellä pelaajia, jotka on pelannut todella korkealla tasolla esimerkiksi junioreissa. Mut joo, tää jää antoi vähän itsevarmuut itelle, että jos tosiaan ensi vuonna 3. divarissa pelaan, niin kyllä se pitäisi aika hyvin omaan taitoharukkaan osua, mutta sen näkee sitten. Se on kotisohva ja M puolivälierä. Jees, Suomi vastaa USA. Tulosveikkaus. 5-3 Suomelle. 5-3 Suomelle. Aika kova. Mä sanoin ennen turnasta, että Suomi pääsee semifinaaleihin, mutta mä pidän tällä hetkellä molempia Pohjois-Amerikan jengejä tosi kovana. Pessimisti ei pety. Mä sanon, että USA voittaa 3-1. Miten USAlla meni alkukisat ainakin vähän heikosti? Niin seurannut, että miten on... Ne on parantanut. Ne voitti Tsekin vikassa lohkopelissä 5-2. Okay. Ja sai sillä Suomen vastaan. Mut siis... No jos mä vaihdan mun tulosveikkauksen 4-2. Saanko vaihtaa? Suomelle? Niin. Okei, sä oot tosissaan. Meillä on kovat panokset. Meillä on kovat panokset. Mikä on panos? Ei meillä ole mitään panosta. Meidän rakkaalla lapsella on tänään syntymäpäivä. Ja silloin kun te näette tämän videon, niin mullakin on synttärit sunnuntaina 25.5. Joten meillä on aika lähekkäin. Niin. Olisi kyllä kova, jos Suomi pääsisi M-finaaleihin, niin M-finaalit olisi mun syntymäpäivänä. Oh my god. No niin, ei siinä kauaa mennyt, niin USA 1-0. Ei kiinnosta yhtään. Eikö mä tiesin, että... Mä oon nykyään NR-naisia, mua ei kiinnosta mitkään Skoda-kapit. Aivan loistava kommentti. Yleensähän Pohjois-Amerikan jengejä, eikä varsinkaan USA ihan kauheasti kiinnosta nämä MM-skabat, mutta mä luulen, että tänä vuonna on erilainen tilanne, koska olympialaiset on ensi vuonna ja nämä pelaajat todellakin haluaa pelaa niistä paikoista. Täällä on jenkkienkin jengissä paljon pelaajia, jotka on pelannut esimerkiksi Four Nationsissa. Mun on vaikea nähdä, että USA tai Kanada vois putoa kellekään muulle kuin toisilleen tässä turnauksessa. Tietenkin toivon, että on väärässä. Oi, Tolvanen. Ja yhteen. Häkissä Sveiman on ihan pihalla. Pihalla kuin lumiukko. Woo! Come on, Eli! On kyllä ollut MVP tässä turnauksessa toi Tolvanen. Mitkä se tehopisteet? 7 plus 1. Taisi mennä vähän viikkoon. No. En mä tiedä. No 7. Ja sit 7 maalia ottanut mitenkään. No ainakin 4 se on tehnyt. Tarkistetaan. Nyt mua huvittaa, jos mä oon oikeassa ja meidän NR-vaikuttaja on väärässä. Se on tehnyt 6+2. Aika hyvin. Aika hyvin hait.
Onna, mitä mieltä sä oot mun parrasta, joka on pikkasen tässä kasvanut? Mut mulla on ollut niinku Toronton playoff-parta ja nyt mulla on niinku Suomen playoff-parta. Skoda-parta. Skoda-parta. En tykkää. Ei otko. Mä sallin parvaa Movemberina. Ensimmäinen erä, se on siinä. 1-1. Aika tasat peliä. Ja mä sanoisin, että Suomi on jopa enemmän niskan päällä. Okei, mulla meni nyt todella jumiin. Siis Ville Nieminen sanoi, että Take Thompson on NHL:n paras laukoja ylivoimalla. Haloo, Matthews, Laine, Ovechkin. Herää Nemo. Nemolla on kyllä aina noita heittoja. Mä muistan se sanoi viime vuonna Game 7:issä Florida vastaan Edmonton finaaleissa, että jos McDavid voittaa Stanley Cupin tai Edmonton voittaa sen pelin, niin McDavid olisi kaikkien aikojen jääkiekkoilija niinku paras. Se on niinku ihan käsittämättömiä juttuja. Maali! Tippuko kirahvi varpaille? Suomi 2-1. Mä en tiedä mitä ihmettä tässä tapahtui. Swayman oli tuolla maassa niinku ihan superkauan. Pois se telkkari edestä. Mä en tiedä, onko tää maalivahdin estäminen. Musta tuntuu ite, että Swaymanilla kesti ihan liian kauan nousta täältä. Jos se on tästä näin, sit se niinku... Kato nyt. Siis ihan törkeä hitaasti nousee. Musta tuntuu, että tää hyväksytään. Jenkit ainakin haastataan, mutta niinku... Tuntuu, että Swayman veti vähän överiksi tää. No siinä oli niinku veskarin kontakti. Niin, maalivahdin häirintää. Mutta sä näit itekin, että Swaymania varmaan 4 sekuntia koskenut joku ja... Se nousi sieltä kuin virtahepaa. Baarissa eilen, niin kuin kaikki USAn pelaajat. Hyvin mahdollista. No ei. Siis sillä kesti ihan superkauan nousta sieltä. Mitä ihmettää? Meni oikeesti vähän maku tohon vihännykseen. Mä en niinku... Ja mä maalivahti yleensä suojelen maalivahtia tosi paljon maalivahdin estämisessä. Ja jos veto olisi tullut samaan aikaan tai se olisi heti sit jatkotontista tullut se häkki, niin totta kai veskarin estäminen. Mut Swaymanin oli niin paljon aikaa nosta ylös. Mä oon ymmärtänyt, että Suomen YV on ollut aika huono tässä turnauksessa. Ja Tempo laittaa siihen liian häkissä. Häkissä on up. No niin. Täällä on bileet. Ai, jenkit tasoittaa 2-2. Mun mielestä Suomi on ollut aivan selkeästi parempi tässä matsissa tähän asti, mutta ei näy tulostaululla valitettavasti. Tiukka matsi tulee. No hei, toi ihan samanlainen toivoisi olla maalivahdin estäminen tosta ekasta kontaktista kuin Saros liikkuu tuonne vasemmalle. Saakkeli. No niin, ja siellä se on omasta mailasta ja 3-2. Nytkö se alkaa sitten? Vähän ikävä tunnelma vielä, oikeasti niin kun, siis 35 minuuttia tässä matsissa, ihan uskomatonta. Ja nyt tää homma taas vähän lahoa tähän toiseen loppuun. Free Bird, no niin, ja United States of America johtaa 4-2 Suomea 3. erässä. Huono on tilanne. Vai mitä sanoo Oona? Ei hyvä. Nouseeko vielä? Ei. Ei, vähän vaikea syöttää. Ja se on siinä. Noin. 5-2 ja Suomi on ulkona. Olipa ikävä peli. Ei kun telkkari kiinni. Semmoset kisat. Tulos nyt oli aika lailla se, mitä varmaan kaikki olette, mutta puolivälierästä jäi kyllä vähän paska maku. Oikeasti mä sanon, että Suomi pelasi yllättävän hyvin. Toi oli pelillisesti parasta peliä, mitä mä oon nähnyt näissä kisoissa. Tuntuu, että suurimman osan pelistä jopa Suomi hallitsi, mutta jenkit oli siis todella kliinisiä maalintekopaikoissa ja ylivoimalle kun jenkit päästi, niin se oli siinä ja ei Sarokseltakaan ollut mikään paras peli toi viimeinen, vaikka sit alkulohkossa niin kaveri pelasi Suomelle vaikka kuinka monta pistettä. Että nämä härskit nämä MM-kisat, kun paras yhdestä on pudotuspelit, niin ei paljon ole virhemarginaalia noissa peleissä. Mutta tosiaan mä luulen, että Kanada ja Yhdysvallat menee päätyyn asti. Kanada voittaa. Maajoukkuepeleissä niin seuraava, mitä mä niinku oikeesti ootan, niin on siis olympialaiset. Oikeesti mä oon niin hypeis siitä. Mun parhaat muistot jääkiekon katsomisesta. 2014 viimeksi olympialaiset. Peli, mikä niinku mulla on jäänyt kaikista lätkäpeleistä ikinä eniten mieleen, on 2014. Suomi voittaa Venäjän niiden koti-olympialaisista 3-1. Tuukka Rask. Tiedätte mun lempikassari. 37 torjunta. Ai vitsi, oli nättiä. Kraalund, Selänne, Juha-Matti Aaltonen, aloitukset tulee sit. Ai. Olympialaisia ootellessa. Parta lähti. Mä haluan myös nähdä jonkun muun coachin Suomen penkin takana olympialaisissa kuin Pennasen. Mulla ei ole itse asiassa ollut pelillisesti mitään isoa Pennasta vastaan Four Nationsissa eikä MM-kisoissa. Suomi on saanut sen, mitä nuo joukkueet on oikeasti paperilla ansainnutkin. Mutta ei ole mun mielestä ollut tarpeeksi vakuuttavaa duunia, että olympialaisissa
ansaitsisi coachaa. Ja se, mikä mua ärsyttää Pennasessa, on se sen niin kuin olemus. Siis oikeasti, ei ehkä coachille tai silleen pitäisi olla niin paljon väliä. Mutta kyllä ne pelaajat niinku kuitenkin seuraa sitä valmentajaa. Ja varsinkin olympialaisissa, missä et sä opeta mitään Barkoveit rantasta. Tiedätkö sä Heiskasiin, miten pelataan jääkiekkoa. Se on enemmän se coachin niinku semmonen johtajuus, olemus. Mun mielestä Pennaselle ei oikein niinku, ei jotenkin löydy semmoista tarvittavaa, että sä olisit Suomen maajoukkueen valmentaja. Kertokaa kommenteissa, ootteko samaa mieltä. Mutta videon loppuu. Moni on aina kysellyt mun pelipaidoista. Ja mä oon nopeasti nää käynyt läpi jossain aikaisemmassa videossa, mutta tänään mä käyn joka pelipaidan läpi detailissa, mistä mä oon saanut minkäkin paidan ja mitkä muistot liittyy mihinkin paitaan. Tää on mulle tosi tärkeä. 2022 mä kuvasin NRI MM-kisoille promoa. Mä pääsin pelaamaan 20 eri NHL-pelaajaa vastaan ja mä otin niitten kaikkien nimmarit valkoiseen T-paitaan. Mulla meni oikeasti niin sumus se päivä, mua jännitti niin paljon. Mä niinku 6 tuntia putkeen pelasin jengiä vastaan, että mä en oikeasti muista nyt niinku, mä en edes muista kaikkia. Mutta eniten mieleen jäi Heiskanen, tuolla H4, Sebastian Aho, se käydään myöhemmin läpi, mä otin sen nimmarin tonne pelipaitaan. Hintsiä vastaan pääsin pelaamaan Draisaittlia, Hedmania, Markströmiä. Oli aivan älytön päivä, yksi mun elämäni hienoimmista päivistä tähän asti. Jokaista vastaan mä pelasin siis 10 minuuttia, kyselin kysymyksiä samalla. Ja NHL siis löytyy nämä materiaalit. Ja niitä piti tosiaan käyttää silloin MM-kisojen promoon, mutta niistä näytettiin vaan muutama klippi. Mä en oo ikinä nähnyt näitä pelejä. Olisi hienoa saada joskus nämä matskut, pitää varmaan laittaa mailiin eteenpäin. Se oli siis silloin sovittu, että vaan NHL saa käyttää niitä matskuja. Mutta siitä nyt on jo monta vuotta, niin ei saakeli. Pitää katsoa, jos ne saisi jostain. Tässä alussa on paitoja, missä on mun oma nimi tai mitkä mä oon saanut jostain tapahtumasta. Eli nämä kaikki paidat NHL MM-kisoista tähän alkuun. Mä olin siis monena vuotena pääsin sinne pelaamaan. Näissä on oma nimi. Tässä on itse asiassa yksi Ense-paita. Ensi jääkiekkopaita välissä, missä on oma nimi kanssa. Ensi on siis eSports-tiimi, Suomen iso eSports-tiimi, mitä mä oon edustanut vuodesta 2020 lähtien. Pitkä aika ollut jo Ensen kanssa. Täällä on lisää GVC-paitoja. Sitten NHL 25 julkaisutapahtumasta, eli tää on ihan uusi, sielläkin Eki. Mulla on paljon näitä Eki-paitoja. Tääkin oli jonkun vuoden, oliko tää 24? Niitä oli itse asiassa viime vuoden MM-kisoista. Sitten täällä on lisää Enseä, lätkäharjoituspaitoja. Nää hommattiin mulle 2021 MM-kisoihin, EM-kisoihin anteeksi, jotka pelattiin netissä silloin koronan takia. Näitä itse asiassa 2 kappaletta. Toinen näistä on itse asiassa luvattu yhdelle australialaiselle, joka on tukenut mun striimejä niinku noin 5 vuotta. Se on itse asiassa lähettänyt mulle Australiasta. Pitää nyt näyttää tähän väliin tämmösen pelipaidankin. Muun nimellä Australian maajoukkojen pelipaita. Toi on itse asiassa ja täällä on nää mun NHC Espoon paidat viime vuodelta. Pääsit tänne hyllylle. Sitten on Kiekko Espoo totta kai. Tässäkin on oma nimi. Kiitos Kiekko Espoolle. Jos ette tiennyt siis, niin Kiekko Espoo mun lempijoukkojen liigasta. Mä oon siis aina asunut tässä Espoon hujakoilla. Sitten on 2 Lahden Pelikanssin paitaa. Tää on virallinen pelsupaita. Oliks tää 2022? Ei oo mitään nimeä selässä. Sitten on fanipaita, missä on mun nimi selässä. Mä edustin Pelikanssia silloin E-liigassa 22, niin mä sain nämä sieltä. Sitten Frölundan paita. Meidän 6v6 joukkojen NRistä edusti Frölundaa vuoden pari, niin toi tuli sieltä. Sitten on Toronto-paita, missä on oma nimi selässä. Tää oli NHL 19 julkaisutapahtumasta, sen takia 19 selässä. Mun oma numerohan on 25, koska syntymäpäivä on 25. Ja no niin, no siitähän se lähti. Sitten on 2 Islandersin paitaa, toinen on Mini-Ekille, jonka Kerttu on syönyt tosta logosta. Aika ikävästi tehty meidän koiralta. Sitten on omalla numero 25. Mä monta vuotta edustin New York Islandersia noissa NRI MM-kisoissa. NRI MM-kisoihin siis joka vuosi piti valita joukkoja, mitä edustaa. Ja Islanders oli ainoa joukko, joka oli muuhun millään tavalla yhteydessä. Joten Islanders idis. Ei paljon Toronto soitella. Ymmärtäähän sen, kun Torontossa ei ole voittamisen kulttuuria, niin ne ei halunnut voittoja. Okei, tää on mun randomei-paita. Philadelphia Flyers-paita omalla nimellä. Tää on sen takia, koska meidän 6v6-joukkojen nimi oli aikoinaan Philadelphia ja meillä oli ihan samanlaiset paidat. Pelattiin sillä nimellä monta vuotta, silloin kun noi 6 rupesi olemaan niinku isompi juttu. Niin tää oli ihan fiilisosto iteltä. En ehkä ostais tällä jälkikäteen, mutta en mä tiedä. Ehkä ihan hauska muisto kuitenkin. Oho, se lähti siitä. Mut joo, Suomen paita. Tämä sai ensimmäistä IHF:n järjestämistä NRin MM-skaboista, maajoukkokisoista, niin pääsi edustaa Suomeen, niin Suomen jääkiekkoliitto lähtee tämmöiseen. Mä aina miettinyt, että kenen paita tää on, koska tää näyttää niinku tosi viralliselta. Täällä on Finnair Sponsit ja tää on tämmöstä ihan niinku, tiedäksä, semmoista laatua, että tää on niinku, vaikuttaa niinku Game Warnilta. A-rinnassa, 22 numero.
Mä mietin, että onks nää ollut niinku junnukisat vai onks nää aikuisten. Kertokaa kommenteissa. 2-2 Suomen paita näyttää tältä A-rinnassa. Kuka se voisi olla? Vai onko tää vaan joku, tiiäksä, ihan random paita? Sitten täällä on Saroksen Leijona fanipaita. Tämä on saanut Viaplaylta. Sitten on... Tää oli viime vuoden NRI SM-kisoista palkinnoksi. Meidän 6v6 joukkue pääsi SM-finaaliin, oltiin silloin toisena, niin saatiin tämmönen Leijona fanipaita. Sitten on EA:t saatu Boston Bruins Bobby Orr. Ihan chilli. Sitten mennään NHL-paitoihin ja nää on aika lailla kaikki ostettu. Eli Malkkin oli ihan mun ensimmäisiä. Mä tykkäsin ihan sikan tästä Penssin keltamustasta silloin aikoinaan. Ehkä tällä jälkikäteen mä olisin ostanut Crosbyn ennen Malkkinia. Mä oon siis kyllä aina tykännyt Malkkinista ihan sikana, mutta mua jotenkin tällä hetkellä ärsyttää ihan törkeästi, että mulla ei Crosbyn paitaa. Jos mun pitäisi tällä hetkellä jonkun paita ostaa, niin se olisi varmaan Crosby. Ja sit mua ärsyttää, että mulla ei Pavel Datsukin pelipaitaa. Tässä on mun ensimmäinen pelipaita, mistä tää... No, tietynlainen pelipaita-addiktio alkoi. Kuznetsov. Mä pääsin 2019, menin semmoiset Washington Capitalsin eSports-turnauksesta jatkoon. Pääsin Washingtoniin pelaamaan, niin paikan päältä mä ostin Kuznetsovin paidan. Mä olisin aina tykännyt tommosista Leftin aika taiteilijapelaajista. Isokokoisista vielä, niinku näette näistä mun pelipaidoistakin. Malkin Kuznetsov esimerkiksi. Täällä on Backströmi. Niin Kuznetsov oli silloin mun lempipelaaja Capsissa ja toinen oli Backström. Niin mä ostin samalta reissulta silloin tämänkin. Sitten mun uusi ostos itse asiassa. Tää oli 2022 ihan loppuvuotta. New York Islanders järjesti silloin niin kuin näytösottelun mun ja pohjois-amerikkalaisen pelaajan Rexin kanssa. Niin joo, mä ostin tän sieltä. Sitten on Barkov. Tää on ostettu netistä. Niin kuin itse asiassa Malkkinkin oli, mä en tiedä mainitsinko. Ja mä ostin lisänä tähän tämmösen Global Series patchin, koska mä olin katsoa silloin Floridan ja Winnipegin välistä matsia. Oliko se 2018 vai 2019, kun ne pelas Suomessa. Laine teki hattutempusi pelissä. Varmaan tietää. Niin jälkikäteen ehkä tommonen muisto sieltä. Ja sit edelleen Barkov. Siis mun lempipelaajatyyppi, pitkä lefti, semmonen taiteilijaluonne. Siis oikeesti. Ihan niin, no hei. Kyllä te tiedät. Täällä on itse asiassa taas EA:lta saatu, tai supernätti Conway. Ja sitten on Mighty Ducks logo. Huhhuh. Ihan superleija. Jotkut teistä varmaan tietää Mighty Ducks-leffan. Conway. Jos ette tiedä, niin iso suositus Mighty Ducks-leffoille. Niitä on 3. Ihan huikeet kaikki. Käykää tsiikaa. Sitten on Getzlaff. Tääkin on netistä ostettu. Kaikki nämä mun netistä ostetut pelipaidat on siis, ei ole millään tavalla mikään promotio. Semmoiset sivut kuin coolhockey.com. Silloin 2020-2021, milloin mä oon nämä kaikki paidat netistä ostanut. Silloin mulla oli tämmönen hirveä pelipaitakuume. Niin mä ostelin näitä sieltä. Mä luulen, että keskivertohinta, mitä mä oon maksanut näistä, niin on joku pari hunttia. Ne oli nämä Adidaksen viralliset paidat, niin nämä maksoi silloin 200-300. Mä aina venasin, mä en tiedä onko näitä nykyään, koska en ole tosiaan seurannut, mutta mä venasin aina, että Cool Hockeyin tuli joku tarjous, tuli joku 25%, 30%, ilmaisia kuljetuksia, mitä ikinä. Ja mä käytin niitä hyväkseen, koska Eurooppaan on super ärsyttävä tilata rapakon takaa. Et jos sä ilman alennuksia, ilman mitään niinku kuponkeita tai tämmösiä, meet vaan nyt niinku ostaa miltä tahansa nettisivulta, niin ne kuljetusmaksut on ihan käsittämättömät. Mä en itse asiassa tiedä, voiko nykypäivänä samalla lailla enää tilailla edes muualta, miten mä oon näitä tilannut. Sitten on Barsal, tääkin on Islandersilta, kun mä oon edustanut heitä siellä MM-kisoissa. Sitten on Tavares, tää on ihan ostettu. Friendit kävi Torontossa, oliko se 2019, niin silloin mä pyysin tuo mulle paidan sieltä. Bergeron, ollut itse asiassa aina mun lempipelaaja. 2 suunnan pelaaja, arvostan 2 suunnan pelaaja, sentteri, hieno pelaaja. Sitten on Kutcherov. Kyllä te tiedätte, taiteilija lefti. Siis, mulla on pelaajatyyppi. Ja tää on itse asiassa nimmarilla. Ja tää oli ostettu. Mä en edes halua kertoa teille, paljon tää maksaa. Ja tää Tampan musta on muuten ylivoimaisesti hienoin paita, mitä mun mielestä Tampalla on ollut. Tämmönen mustaharmas. Tää on ihan törkeen hieno. Sitten on mun jalokivet, mitä mä laitoin tänne seinälle. Aloitetaan nyt tästä Ahosta. Eli tosiaan silloin 2-2, kun mä pääsin NHL mediapäivänä pelaamaan näitä NHL-pelaajia vastaan, pelasin Ahoa vastaan, sain nimmarin paitaa. Mutta kaikista noista NHL-pelaajista, ketä vastaan mä pelasin, niin Aho oli ihan kevyesti paras pelaamaan. Siis mä voitin Ahon 5-4 Trees-pelissä. Aho oli oikeasti hyvä. Sitten on Tuukka Rask, tääkin on ostettu paita. Oonalta joululahjaksi. Niin kuin tiedätte, Raski on nuoresta pitäen ollut mun tietynlainen esikuva, niin kuin jääkiekkoilijana. Itekin veskari ja näin. Niin aika kiva joululahja oli. Ja sitten siis Oonalta kans synttärilahja. Oonan kyllä osaa antaa näitä lahjoja. Täällä on Matthewsin taulu nimmarilla. Nää on aarteita. Mä näytän nämä mun NR-pokaalitkin vielä. Mä oon nää joskus selittänyt mitä nämä kaikki on. Mutta tässä näin. Toi on siitä maailmanmestaruudesta 2018. Tossa on ohjain. Se on vähän pölyttynyt itse asiassa. Mä heitin siellä silloin ton nimmarinkin.
Ihan hauska muisto. Siinä oli video, vähän erilainen taas. Tällä kertaa kertokaa kommenteissa, mitä olitte mieltä. Muistakaa tykätä, jos tykkäsitte. Ja hei, dislikekätkää auttaa. Dislikekätkää, jos ette tykännyt. Kaikki reaktiot on positiivista. Muistakaa myös tilata kanava, se on ilmasta ja auttamaan ihan törkeästi. Ja 5 € kuussa voitte myös liittyä jäseneksi, jolloin näette joka videon 24 tuntia etukäteen ja saatte nämä hienot emotet käyttöön kommenteissa. Kiitti ja moro!